No niin, katsotaan sitten seuraavaksi, niin tällainen tosiaan klassinen tehtävä, joka laitetaan, jos aiotte joskus hakea töitä C-koodarina tai C++-koodarina, niin tämä on yleinen tällainen tehtävä työotossa. Eli pitää niin kuin kääntää tällainen merkkijono ympäri C:ssä kautta C++:ssa kahdella osoittimella. Ja sen täytyy tämän vastauksen olla kohtuu tehokas ja eikä viedä kauheasti muistia ja todellakaan niin kuin mitään tällaisia ulkopuolisia kirjastoja ei saa käyttää tässä. Joissain haastatteluissa jopa ei saa käyttää edes string.h:ta. Sieltä löytyy näitä joitain juttuja. Mä nyt tässä versiossa niin käytän string.h:ta yhteen asiaan. Mä näytän sen sitten, kun mä teen tätä, mutta periaatteessa, jos mennään ihan todella tiukalle, niin sitäkään ei saa käyttää. Mutta katsotaan tämä tässä nyt, ja tämä on että jos tämän osaa, niin sitten ymmärtää todella hyvin nämä osoitinhommat. Tämä ei todellakaan ole mikään kauhean helppo tehtävä, siis jos nimimerkillä kokemusta löytyy, jos pienessä paniikissa kohtuullisen lyhyessä ajassa joudut tällaista tekemään, niin siinä menee aika äkkiä sormi suuhun. Mutta pohjimmiltahan tämä on aika pitkälle samanlainen tehtävä, tai siis samanlainen juttu, kuin mitä ollaan aikaisemmin tehty, eli kahden luvun vaihtaminen paikkaa tai niiden niin kuin swappaaminen, eli samantyyppisesti. Eli meillä on niin kuin meillä on merkkijonotaulukko ja sitten meillä on kaksi osoitinta ja niiden osoittimien niin kuin niitä muuttelemalla niin meidän pitäisi saada se kääntymään se merkkijono toistepäin. Ja mä oon tähän nyt tehnyt jo siis todella vähän esivalmistelua. Mä oon tehnyt tähän tällaisen merkkijonotaulukon palauttavan luokan, tai siis funktion aliohjelman, joka ottaa niin kuin parametriksi sen taulukon ja kääntää sen ympäri. Ja sitten itse asiassa, mitä se lopuksi tekee, niin se palauttaa. Mä nyt käytän samaa kuin tuolla on. Elikkä toi p-stringi ja täällä. Niin se palautetaan lopuksi, kun se on käännetty ympäri. Näin. Mä otan ton hiiren kursorin siitä pois, kun se on sinnekin näkökentässä. Ja mä teen tähän nyt ensiksi ihan pääohjelman, joka mä en suoraan sano nyt ihan edes tiedä, mitä meidän pitäisi välttämättä tähän tehdä. Ehkä meidän tai mun kannattaa ensimmäiseksi laittaa sinne nyt meni väärin. Eli mä voisin laittaa tietysti sinne mä laitan vaikka M-jono, joka on vaikka 10. Katsotaan nyt semmosella. Ja mä
mehän voitaisiin nyt asettaa se periaatteessa vaikka tossa. Mä laitan sinne vaikka ABCD. Eli meidän pitäisi kääntää tää nyt ympäri. Ja. Ja. Mä teen tän nyt tällä lailla päin päin. Eli print F. Ja sitten mä laitan sinne vaikka, että mä sitten laitan vaikka input. Eli tämä annetaan silleen, että sen pitäisi kääntää sen nyt sitten niin kuin ympäri. Ja sitten tuosta noin S. Eli palautetaan sinne niin kuin merkkijono. Ja sitten voitaisiin kääntää se. Vahinko. Eli näin. Tuommoisella merkillä ja tänne sitten tää. Ja. Se olisi sitten vaikka. M-jono. Ja. Katsotaan, meneekö tää nyt tähän mennessä oikein. Onks mulla nyt tämä projekti on aktiivinen. Joo, eli me käännetään sitä. Mitä siellä on? Mikä siinä on? Niin tuolta puuttuu hipsukat tieti. Miksi ei kukaan sanonut? No niin. Elikkä. Noin. Elikkä nyt se tulostaa meille ton. Nyt sit pitäisi saada se. Mä teen tämän pääohjelman nyt ensiksi tässä kaikkein ensimmäisenä valmiiksi. Elikkä mä otan tuolta kopion tosta, että mä kuitenkin se on aika pitkälle samanlainen, niin mun ei tarvitse välttämättä kirjoittaa sitä kokonaan uudestaan. Ja tää on vaikka, olisiko tää nyt sitten output? Ja. Kun tuo kerran palauttaa sen, niin me vähän voidaan kutsua sitä heti tossa. Elikkä tähän vaan reverse. Se on tuolla ja sitten tänne toi ja sinne toi M-jono. Noin. Ja katsotaas nyt, että mitä se nyt tulostaa. Missä se on tuolla? Tuolla. Nyt se tekee. Taisi äsken tehdä väärälle tai näytölle, mä en huomannut vaihtaa. Eli tähän näette vaan tämän näytön ilmeisesti. Niin, no niin, nyt se niin kuin tekee samaa, mutta nyt se ei käännä vielä mitään ympäri. Eli ei tietenkään, kun me ei ole tehty tässä mitään. Eli nyt meidän pitää ruveta tekemään se sitten se funktio siihen, joka kääntää sen ympäri. Mietitään, mitä tehdään. Eli meidän pitäisi saada se nyt kääntymään ympäri. Meidän varmaan pitää ensiksi laittaa se ensimmäinen, jos meillä on kaksi pointteria, niin se toinen pointteri osoittaa varmaan ensiksi siihen merkkijonon alkuun. Eli tässä tapauksessa tuohon A:han ja sitten se toinen pointteri osoittaa siihen viimeiseen, eli tuohon D:hen, ja sitten niitä niinku manipuloimalla kääntelemällä niin saadaan ja sitten kuljetetaan se ympäri tai niinku sinne toinen pointteri menee kohti sitä merkkijonon loppua ja se lopussa oleva merkkijono niin tai se
pointteri, mikä osoittaa ensiksi sinne, niin tulee kohti sitä tota aata, eli alkua. Ja sitten me varmaan samalla lailla kuin niiden lukujen vaihtamisessa, niin me tarvitaan sinne joku temp pointteri, jossa me pidetään se tallessa, että se ei huku se, kun me annetaan se tota. Eli jos ei meillä ole sitä kolmatta apumuuttujaa, tai siis sitä pointteria siinä, niin se tota häviää se meidän tieto siitä, kun me vaihdetaan sitä. Ja tota, mut aloitetaan nyt, katsotaan. Eli varmaan hyvä tapa on ensiksi, tai tässä tapauksessakin olisi, että jos tämä P-stringi, mikä me annetaan täältä, niin on että siinä se on tyhjä, tai se on nulla, niin silloin ei tehdä yhtään mitään. Et mä teen ensiksi siihen nyt sen tarkistuksen. Tehdään se kaikki ensimmäisenä. Eli if toi P-string joo, kyllä se menee näin. Se on mielenkiintoista, kun aina rupeaa miettimään, että tuleeko siihen tähteen vai ei. Vaikka on sen verran paljon kuitenkin tehnyt, niin aina tulee tällainen näiden osoittimien kanssa leikkiminen on kyllä sillä lailla stressaava touhua. Eli jos se on null, niin niin silloin palautetaan sinne null. Tietystihän me voitaisiin myös kirjoittaa siihen joku juttu, ilmoittaa, että siellä oli null, mutta toi nyt riittää tässä vaiheessa. Eli silloin, että me ei ruveta niin kuin, jos sieltä tulee null pointeri tai nulli tämän taulukon arvona, niin me ei ruveta sitä kääntämään, että ei tule mitään vahinkoja, ettei mennä sörkkiin mitään sellaista muistijuttua, mitä ei saa. Eli tämä varmistaa nyt sen. Ja nyt sitten lähdetään tekemään sitä ihan alun perin. Eli sitä, mitä meidän pitää tehdä. Eli ensiksi niin tehdään ne pointerit, mitä me tarvitaan. Eli se on char-pointereita kaksi, koska me char-merkkijonoa, tai siis merkkijonoa käännetään ympäri. Niin mä nyt laitan siihen eli mä laitan vaikka tämän, niin tää on niinku start. Ja määrittelisinkö mä tässä jo sen, mitä se on. Eli tämähän pitää tuolta puuttuu, mutta puoli piste. Niin tämähän pitää nyt osoittaa siihen merkkijono alkuun. Ja mä oon sanonut, että taulukko on semmoinen, että se taulukko osoittaa siihen, tai siis kun meillä on taulukko, niin se todellisuudessa on niin kuin osoitin siihen taulukon alkuun. Ja kun tämä periaatteessa on niin kuin merkkijono taulukko, tai tällainen osoitin taulukko, niin se ensimmäinen alkio on itse toi merkkijono, eli toi P-string. Eli nyt se osoittaa siihen ensimmäiseen sen merkkijonon alkuun. Ja sitten se, että miten me saadaan se niin kuin siihen. Nyt meillä on toinen merkkijono, tai siis toinen osoitin. Eli mä laitan siihen vaikka p-end. Tässä tullaan nyt siihen, että mä ajattelin, että mä käytän nyt tässä string.h:ta, koska se nyt kuitenkin on ihan se on kuitenkin ihan tämmönen standardin mukainen kirjasto, niin mä käytän sitä nyt. Silloin jos, elikkä siis, niin mä en selittänyt, mitä mä rupean tästä tekemään vielä, niin eli meidän pitäisi nyt saada tietää tämän merkkijonon pituus, että me tiedetään, mikä on se viimeinen alkio siellä.
Tällä string.h:ssahan tämä string-len, joka palauttaa sen merkkijonon pituuden meille. Nyt jos on sellainen tilanne, että me ei saada käyttää tätä string.h:ssa löytyviä juttuja, eli tätä string-lenniä sieltä, niin silloinhan meidän pitää tehdä sillä lailla, että mennään sitä merkkijonoa eteenpäin niin kauan kunnes tulee null. Eli se merkkijono on loppunut, niin silloin me tiedetään, että ja otetaan se indeksi sieltä niin kuin talteen. Ja me tiedetään, että tässä loppuu niin kuin merkkijono. Kun me tiedetään, että se lopetusmerkki on siinä. Niin mä teen nyt tämän tosiaan, että mä käytän tätä string.h:ta tuossa, koska se on ihan standardin mukainen kirjasto. Että voitte, jos haluatte, niin kokeilkaa kotona, että tämä on tällainen lisätehtävä, että teette tämän ilman string.h:ta, että katsotte sen merkkijonon lopetusmerkin sieltä ja laskette siitä sen niin mä jätän sen teille tehtäväksi. Voi olla, että mä jossain vaiheessa teen sen myös itse. Katsotaan, jos mä teen jonkun lisävideon sitten joskus. Mutta mä nyt käytän tätä ihan tätä normaalia. Toi endihän on me otetaan ensiksi se alkupiste, eli toi p-startti. Kun meillä on se p-startti tuolla nyt jo, niin otetaan se. Ja sitten vähennetään siitä toi stringlen, eikö se näin ole, joo. Ja sitten annetaan sille, mä vähän siivoan tätä, kun tämä näyttää, niin. Eli stringlen ja sitten tänne toi p-string. Eiköhän se nyt. Joo. Kyllä se mun mielestä näin. Ja sitten se, että kun tämä nyt esimerkiksi tässä tilanteessa sanoo, jos mä annan tämän merkki on, niin se antaa ton pituudeksi 4. Niin tämä indeksointihan lähtee nollasta. Eli toi ensimmäinen on nolla, toi toinen on ykkönen, kolmonen, toi C on 3 ja toi D on 4. Ei kun nimenomaan. Eli siis tässä on meillä 4 nyt, niin toi A on nolla, toi B on ykkönen, C on kakkonen ja D on kolmonen, eli se tulee 3. Eli nyt kun lähtee se indeksointi nollasta, niin meidän pitää laittaa ykkönen, se -1. Näin. Nyt sen pitäisi palauttaa meille se. Eli me etsitään nyt se, kun me tiedetään se alkupiste ja sitten me tiedetään, että tämä homma palauttaa 3. Niin nyt me tiedetään, että missä kohdassa muistia se on sen lopetuspiste. Tai niin kuin se, ja me osoitetaan siihen sillä osoittimella. Ja nyt varsinainen sitten Nyt alkaa sitten se varsinainen file. Me tehdään tähän file-lause, jonka välissä me, tai sisällä me tehdään se temppu sitten. Me katsotaan, että niin kauan kuin toi p-end on suurempi kuin. Tietysti tämän voisi tehdä toistakin päin. Eli niin kauan kun toi p-startti on pienempi kuin toi p-endi. Eli silloin kun ne kohtaa siellä niin kuin siinä merkkijonossa ne osoittimet, niin silloin tiedetään, että me ollaan menty se merkkijono niin kuin läpi ja me voidaan lopettaa siinä. Me aloitetaan tuosta alusta ja sieltä loppupäästä tullaan niin kuin sitä kohti sitä alkua. Ja siinä jossain keskivaiheella, tai siinä, niin keskivaiheella, ne osoittimet niin kuin kohtaa. Ja silloin me tiedetään,
me ollaan käyty koko merkkiono läpi. Elikkä niin kauan kuin tuo P-endi on isompi kuin toi P-startti. Näin. Niin kauan tehdään tämä silmukka, mikä tekee sen sitten sen käännön. Elikkä niin kuin mä sanoin, että me tarvitaan sinne tällainen temppi. Elikkä mä laitan nyt siihen, että se on vaikka apu. Apu tai temppi, se nyt on ihan sama, kummalla nimellä sitä kutsuu. Elikkä toi ensiksi toi apu on me määritellään sille, että se on toi startti. Elikkä, ja nyt tähti sitten. joo. Joo. Elikkä nyt pitää laittaa tähti sitten. Koska me niinku halutaan saada sieltä sen osoittimen se arvo, mikä tämä osoitin osoittaa, niin me halutaan saada tuohon apuun. Ja sitten kun meillä on se siellä tallessa, niin sitten me laitetaan, että toi P-startin tavallaan se arvo, mikä se osoittaa, niin se on toi P-end tai niin kuin osoitin. Eli nyt me vaihdetaan tämä osoitin niin kuin keskenään. P-end. Toivottavasti tämä menee oikein. Joo, kyllä. Näin. Ja sitten viimeisenä tähän vielä, niin vaihdetaan toi P-endi. Elikkä P-endi. P-endi saa sitten arvokseen ton sen, mikä siellä on tuolla, ei se temppi olekaan kuin apu. Enää muista millä nimellä mainittaa. Elikkä näin. Ja sitten mitä vielä tarvii tehdä, niin on toi P-startti. Laitetaan plus plus, eli mennään yksi pykälä aina se ensimmäinen pointeri menee eteenpäin, ja sitten toi p-endi, niin se tulee takaisin päin, eli miinus miinus. Ja se pitäisi periaatteessa olla siinä nyt. Ja kun meillä on toi return tuolla jo, niin se pitäisi toimia. Joo. No katsotaan. Jos ei toimi, niin korjataan sitten. Ensimmäinen, että kun yritetään kääntää, niin jos antaa jotain, valittaa meille jostain, niin kyllä me huomataan siinä. Mulla on muuten täältä pääohjelmasta puuttuu return 0 sitten, että muuten hyvä. Joo, noin. No niin, eiköhän tää nyt pitäisi toimia. Ajetaan ja katsotaan, ainakin puolipisteet näyttäisi olevan ihan ok täällä. Ja ajetaan ja katsotaan, korjataan sitten, jos on jotain korjattavaa. Katsotaan. Joo, jotain se ainakin tulosti sinne, ja hetkinen. Elikkä se ei käännä sitä nyt ympäri. No niin, lähdetään nyt katsomaan debukkauksella. Tai katsotaan nyt, jos mä näkisin näin äkkiseltä, että mikä tässä voisi olla. Se pitäisi tosta olla, koska se ei palauta sitten tätä. Se palauttaa tämän, mutta se ei käännä. Se ei käänny ympäri. Epäilisin, että se on tuossa file-silmukassa.
Hetkinen. Tämä ei voi pitää paikkansa. Toi pitäisi olla plus. Tai toi pitäisi olla plus. Koska se lähtee siitä tota, joo, kyllähän toi täältä, joo, tossa se varmaan oli se vika. Koska se lähtee siitä alkupisteestä ja sitten se tota, se on siellä muistissa niinku edempänä se tota, toi niinku lopetuspiste, niin kyllä tossa plussa pitää olla. Joo, katsotaan nyt toimiiko. Otetaan toi tota. No niin, nyt se kääntyy. Joo. Elikkä siinä, no meinas tulla sellainen virhe, jota oltais korjattu aika kauan. Joo, elikkä tota... Elikkä nyt se kääntää sen ympäri. Ja tota... Tehdään tällä vielä muutama testi, että toimiiko noi tommoset niin sanotusti... Noi... Kummalliset tapaukset. Että jos me annetaan sille nyt vaikka tota... No kokeillaan nyt ihan jotain muuta sanaa ensiksi, vaikka... Niin, katsotaan mitä sieltä tulee. Vähän ärsyttää tuo, kun se ajaa sen tuonne toiselle. Joo. Eli se kääntää sen ympäri. Nythän tosiaan niin kuin isolla ja pienellä kirjaimella on ero. Niin, mutta se nyt tuntuu, että jokainen... Tai ainakin nämä kaksi sanaa, mitä on kokeillut, niin ne tuntuu, että ne kääntyy. Joo. Elikkä noin. Sitten voitais koittaa, että kestääkö tää sen, jos mä annan sille tyhjän merkkijonon. Tai vaikka noin. Katsotaan, mitä tapahtuu. En yhtään tiedä kyllä, mitä toimiiko. Toivotaan, että toimii. Joo, ei kaadu ainakaan, että inputti on tyhjä merkkijono ja outputti on tyhjä. Joo, kaikki. Tai ihan oikein toimii. Mä en sammuttanut sitä. Lipsahti. Ja sitten varmaan kannattaisi koittaa vielä tota... Jos mä annetaan sille yksi kirjain, vaikka A, niin ettei se kaadu siihen. Nythän se ei tietenkään voi kääntää sitä, mutta et se, niinku, ettei se kaadu. Joo, näin. No niin, noin se toimii. Elikkä periaatteessa sama logiikka kuin niitten tota, kun me käänneltiin niitä kahta numeroa toistepäin. Ja mähän tein senkin esimerkin, että mä käytin siinäkin noita osoittimia. Tämä on periaatteessa sama asia, mutta nyt vaan mennään niinku filesilla mukana enemmän niitä. Käännetään tota, ensiksi niin... Otetaan startti ja endi ja sitten käännetään ne ympäri ja otetaan se talteen se yksi tonne tohon apumuuttujaan. Tuossa se endi sieltä, ettei se häviä meiltä. Tai ensiksi laitetaan se tonne starttiin, sitten käännetään tota start, tai toi startti niin kuin osoittamaan endiin. Mutta meillä on kuitenkin se turvassa siellä. Niin tota... Näillä kolmella muuttujalla niin leikitään ja sitten tota mennään tuolla startilla mennään niin kuin koko ajan lähemmäksi loppua ja sitten sieltä lopusta päin tullaan lähemmäksi alkua joka kerta. Ja tämä mahdollistaa sen, että kun nämä tota, tai siis... Kun ne osoittimet niin kuin kohtaa siellä siinä keskellä merkkijonoa, niin tota, silloin tiedetään, että se merkkijono on käyty läpi. Joo. Elikkä mä käytin tota stringiä nyt siinä, mutta tota, mä tosiaan sanon, että se voisi olla sellainen kiva tota, lisätehtävä, että teette sen sillä lailla, että se ei tota... Että te käytät tätä stringiä vaan käytte sen merkkien on läpi ja niin kauan kun tulee lopetuspiste, niin lopetatte siihen ja otatte sen indeksin talteen ja jatkatte silloin. Joo, eli tässä tämä. No niin, tämä oli oikeastaan nyt niinku viimeinen video näistä tota taulukoista ja tota
osoittimista. Et nyt sitten katsotaan muutama. Eli seuraavalla kerralla katsotaan enumeita, näitä tämmöisiä, miksiköhän niitä määrittelisi, no nämä on jonkinnäköisiä tietueita, tai tämmöinen niin kuin muuttujatyyppi, sanotaan nyt näin. Ja ne, jotka on kirjoittanut Javaa tai JavaScriptissäkin on enumit ja sitten C-sharpissa ja tämmöisissä, niin ne on periaatteessa ihan samanlaisia. Et ne katsotaan ja sitten meillä on sitten mä katson vielä struktit ja unionit. Et ne on nyt kolme videota vielä, jotka tulee. Niin toi seuraava video, tää enumin juttu, niin tää on aika lyhyt. Mutta sekin täytyy käydä kuitenkin. Joo, mutta jatketaan seuraavalla kerralla niiden parissa ja laittakaa kommenttia ja painakaa likeä ja kysykää kysymyksiä ja jatketaan seuraavalla kerralla. Juu, morjesta, moi!